Katso vähän tätä totuutta. Kato. Eikö sä saa niitä ihan? Ei, mitä sä täällä makoilet? Mitä sä leikko Henry tuli kotiin? Miks me mennäänkin nyt himaa? Mulla on aavistus. Millainen? Aavistus vaan. Yllätetään isä. Joo. Mitä sä teet? Maala punaisella. Mun oma rakas Eeva. Tule kotiin mun luokka, vaikka mä oon tämmönen. Eikö sulla oo yhtään älliä päässä? Otto! Sä oot kuvaa arvittelevaa! Korjata seittää! Saatana kukkakettiin! Mitä näkee tuo uutte? Viimeinen kerta Otto, Eeva on pahannut. Siesä kettaa! Onpa tehty epätasasta jälkeen! Että olis kännipöissään sudittu. Saatana! Minä kyllä korjaa! Eeva. Minä on huono ihminen. Minä en ansaitse sinne. Lyö minun. Lyö kovaa. Soltosella linnareissu taas edes. Ei! Ette te sitä linnaa voi pistää. Kuka nää hullut kakarat elättää? Mistä saadaan lapsille leipää, mistä? Varastatte. Sen tunne varastamaan, jos ette itse jaksa. Jos sekin alkaa maistua liikaa työltä. Avaa ovi! Otto! Kyllä pulpo meni pitkin kulliin. No niin, veljet herää. Tuu sen rautta. Voit Henry uskoa isäs velje. Sitä pelkoa ei ole, että sinusta tulisi harppumis. Jos mä vähän koitan kielellä. Älä unta, näissä on myrkkyä. Niin. Olen mä tarpeeksi vanha, että sä voisit puhuta mullekin. Nata rookina parookina kvartiirina pastiili. Nata rookina parookina kvartiirina pastiili. Sinusta taitaa tulla isona arvostettu mies. Arvostettu ja rikas. Niinkö? Mikä musta tulee? Sinusta tulee, jos minä näin oikein, niin sinusta voi tulla kauppias. Niin, tai johtaja. Ehkä sinä perustat kaupan. Ja saat paljon asiakkaita. Kato, tässä on väkeä paljon. Mutta kuulit sä, kun sinä tulee siis joku kingi. Älä koskaan rupea juomaan viinaa. Se pilaa elämän ihan kokonaan. En ala. Ja lupaa, että käyt kouluun. Susta tulee rikas kauppias vain, jos käyt kouluun. Lupaan. Oot sä käynyt Varkaissa? Häpeen varjoos. Varmasti. Häpeen varjoos. Mä tiedän, mitä sä ja sun kameris puhut. Oot sä joku tähtitieteilijä vai? Mitä nyt putsannut pari osto- ja myyntiliikettä viime aikoina muun muassa? Tiedät sä tästä mitä? Näyttää rumput sen vaat. Oot se sun? Oot sä ajellut poliisiautolla viime aikoina? Näytäks me oltaan jonglööreiltä vai? Sä voit kyllä opettaa, jos ei maksa mitään. Voi jumalauta, että sä olet kova jätkä. Mikä teitä mustalaisia siinä varastamisessa oikein viettää? Minkä takia mustalaiset saisi olla ainoita, joiden ei tarvitse asettua mihinkään sääntöihin tai elämän realiteetteihin tai... Noni. Mitä tuo on?
tuo teidän vapaus. Tyhmän ylpeyttä. Omia jäykkiä lakeja. Itse aiheutettua köyhyyttä. Oliko vieraalla muuta? Ei. Niin koulut sulla on jo jäänyt. Vankilakierre alkaa. Viinaa, puukkoa. Ei se ole kuin ajan kysymys. Mitä täällä leikin? Sun patjasta. Mistä nää on? Mitä sä oikein tommosia kyselet? Mulla et valehtelee! Lennät kotoa, jos vielä kerran varastat jotain. Yhteistyöllään selkeää katumusta. Heidän tunnustustensa avulla viranomaiset pystyivät selvittämään moniosaisen murtorikosten sarjan. Heidät tuomitaan 8 kuukauden vankeusrangaistuksiin. Koska heidän kotiolonsa ovat osoittautuneet rikoksia tästä lähin ennaltaehkäiseviksi, tuomio astuu voimaan ehdollisena. Airolahti tuomitaan 1 vuoden vankeusrangaistukseen. Muun muassa edullisten kotiolojen tähden tuomio astuu voimaan ehdollisena. Koetusajaksi määrätään 3 vuotta. Henry Olavi Aaltosen yhteistyöhaluttomuus, ailehtiva elämäntapa ja perhetausta huomioon ottaen hänelle määrätään vankeutta 1 vuosi ja 8 kuukautta. Tuomio astuu voimaan ehdottomana. Istunto on päättynyt.